se menee tie. Mikähän siellä nyt kävi? Pikkuinen jäi jummiin sinne. No joo, tultiin tänne meidän linjoille vähän kattelee, mitäs täällä näkyy. Olisiko täällä jo sulanut kaikki? No joo. Tää täällä löytyy. Tästäkään tiedä kuin syvä. Hävisi jarru. Oh, olikohan tää kuin syvä? Häh? Mitä? Ei. Joo, ei mennä tästä. Täältä ei nimittäin löydy sitten pohoja. Tuuppa nyt vetämään. Mitä? Häh? Yksi ei kannata lähteä kikkailemaan paljon. Ei. No niin. Vähän liian innokas painat. Tää on, se on vähän ajoa. Häh? Oh my god. Sun pitäis päästä yli jostakin. Voidaan me kokeilla vinssata tänne taakse. Koitetaan tuosta. Ei nyt näytä hyvälle meikän kannalta.
Aikamoinen tuo jääreys. Häh? Eihän tää vittu. Osuu renkaat maahan. Ei nää kottikärryn renkaat osu maahan. Meneekö se nyt aivan vinoon? Ei tästä napsahtaa kohta pois. No mutta en mä saa, kun se on... Ajappa nyt vähän sievästi taaksepäin. Täällä on vitummonen pöllys. Oi vittu. Aja taaksepäin. Älä. Se on saatava taaksepäin, muuten menee kaikki paskaksi. Jos mä menen tuonne. Niin mä vejään sut sitten tonne taakse. Voi vittu. Tarkistaa itekin. Jolla pitää.
irti. Oho. Mitä siihen tarvii saadakseen kiinni? Jättää ruuan. Otetaanko meille kalua? Kato. Saattaa olla siis vähän kuuma. Eikö ole niin pahasti? Kato nää. Ei pahasti. Häh? No. Kasea paikalla. Tässä on Voi huutaa sitten, kun se tipahtaa. sokkapaikka. Ajetaan tuonne nyt sinne Nemaa kohti. Ei oikein vielä pysty tätä. Ne vaan jää. Toivolle mua ei haittaa, kun mulla on kottikärryrenkaat. Antaa sulaa. Antaa sulaa. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. Can't see the end, but we'll see it through. Get on board. We're starting. Kuinkahan syvää tää on? Jelppa mei! Mä oon jumissa! Tuo on kyllä ihan helvetin syy. Jaha, emäntä jäi kiinni. Melkein uppa. Mitä vittu se tuonne? Oliko siellä joku reikä vai mikä? Niin? Miksi et tullut tuolta mistä mä menin? Tässä on ihan vitunmoinen kuoppa.
Se uppoaa se sun koko kötöstys tuonne. Koitapa mennä tosta, niin se uppoaa koko... Anna vaan! Alkaa lämmin hermot kohta tähän mun neuvoon. Ei sillä hymyä ainakaan kovin herkäsää. No niin. Sepä. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep them out in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world and keep the sky under mine. Muistatko mistä menee tie? Mikä?